No niin, tervetuloa taas takaisin tänne Roller Derbyn SM Super viikonlopun pariin. Päivän viimeinen peli on tässä alkamassa, eli tervetuloa kaikki täällä Ruskeasuon palloiluhallilla sekä siellä striimin ääressä. Täällä olemme taas me, eli minä, Riina, eli Mandariina ja kaverinani Pale. Kyllä, jo edellisestä pelistä hieman tutuksi ollaan tultu. Ja seuraavaksi mennään päivän viimeiseen peliin ja siellä vastakkain on kaksi joukkuetta. Helsinki Roller Derbyn C-joukkue eli C-kasetit. Kyllä. Ja Kallio Rolling Rainbow B-joukkue. Eli Kinapori Fistfunkers. Aivan, kyllä. Ja ajateltiin, että koska viime kierroksella meni hieman huonosti tuo pelaajien ja reffien toimitsijoiden nimeäminen, niin siitähän me aloitellaan, eikös niin? Tehdään näin. Otetaanko me ensin Helsingin, kumpis meillä on täällä? Mä en näe tonne asti, kumpi meillä on kotijoukkue tänään. Helsinki on täällä tässä ottelussa myös merkitty kotijoukkueeksi. Molemmat joukkueethan ovat Helsingistä. Mutta otetaanko HRDn rosteri eka? Kyllä. Aloitellaan ja siellä löytyy tänään lauteelta tämän kuuluinen jengi kuin 027 Forte Elofit, 05 Piru Eeti, 07 Kilju, 111 Darja, 18 Pollo, vai lausutaanko Poijo, en tiedä. Ei ollut ääntämisohjeita. Ei ollut, kyllä. Kanasta on kyse, eikö niin, espanjaksi? No niin, ja 212 Vampira, 25, jes, ja siellä tulee jo hurrausta. 258 Perilund, 45 Morso, 47 Jekku, 65 Kiiski, 777 Kiks, 79 Rotta, 808 Nitro Baby ja 91 Skandaali. Kyllä, sieltä Helsingin tyypit. Ja tähän niin nopeasti kuin vaan pystytään Kallion tyypit perään. Eli Kalliolla tänään 00 Aamutähti, 101 Jamilla, 11 R-Wings, 161 Ruka, 22 Kriisipuuro, myös hyvä nimi. Täällä arvosteltiin aiemmin näitä pelaajanimiä, niin hieno nimi. 389 Wentan Me, 420 Go Go Kake, 43 Heljes, 53 Kone, 7 Boy, joka nähtiin jo edellisessä pelissä kentällä, 8 Saaga, 93 Like a Prey, 96 Anna Montana ja 99 Cam Girl. Aikamoisen kuuluinen jengi taas tänään kentällä. Ja sitten ensimmäinen vihellys on vihelletty ja lähdetäänpä pelaamaan. Muistetaan kannustaa. Let's remember to cheer for the teams. Kyllä, eli päivän viimeinen peli, päivän toinen ykköstivarin peli ja myöskin vähän tällainen, no vähän niin kuin edellinen peli, joka oli myös Helsinki vastaan Kallio. Kyllä. Olenko unessa vai ollaanko taas samassa tilanteessa? Juuri näin. Pelin ensimmäisen liidin napaa Kalliolle numero 4-3. Se tulee liukkaasti tuolta ulkoradalta. Eli tämä on tietenkin Hell Yes, joka sen meille suorittaa. Ja siellä on Helsinki Roller Derbyn seinä takapakassa ja ottamassa Kallion jammeria ystävällisesti vastaan, mutta Kallion jammeri 4-3 sai sieltä penaltin. Nyt en ehtinyt nähdä, mikä penalti oli kyseessä, mutta tällä hetkellä tilanne on se, että Kalliolta 1 jammeri ja 1 blokkeri on penaltiboksissa. Joo, tässä ajassa näemme myös, kun siellä nyt Helsingin jammerilla Kiiskillä taitaa olla tosiaankin Power Jam-tilanne.
Eli hän on vielä initial passilla, eli tällä ensimmäisellä kierroksella, mistä ei vielä pisteitä ole tarjolla, mutta joka täytyy suorittaa, jotta niitä pisteitä voisi jossain vaiheessa vastaan ottaa. Ja siellä on Kallion seinä takapakassa ja vastaanottamassa Helsingin seinä takapakassa vastaanottamassa Kallion jammeria, mutta sieltä Kallion jammeri sukkelasti livahtaa pollon ohitse. Todellakin, eli pisteitä tästä Kalliolle 4 kappaletta, kun Kiiski vielä taistelee tuolla ensimmäisellä omalla kierroksellaan. Ja Kiiski sieltä löytää tiensä läpi. Eli tämässähän on tosiaankin nyt kyseessä sellainen tilanne, että tämä jami jatkuu 2 minuuttia, koska liidi oli Kalliolla, jammeri meni boksiin, joten hän liidin tämän statuksensa on menettänyt. Ja silloin pelataan koko jami loppuun. Yes. Ja siellä no backia huudetaan reffien toimesta, eli sieltä nopeasti 05 runno hyökkäsi muodostamaan seinän, pakan. Ja Kallion jammeri käyttää siis lopun jamista jäljellä olen ajan erittäin tehokkaasti, sillä saa kaikki 4 pistettä juuri ennen kuin jami päättyy. Eli pistetilanne on 0-8 tämän ensimmäisen jamin jälkeen. Helsingin Roller Derby on muodostanut seinänsä sinne taakse ja sieltä lähtee blokkaamaan, mutta Kallion jammeri 1-6-1, eli Ruka sieltä sukkelasti vilahti Helsingin pelaajien ohi ja on jo saapumassa pistekierrokselle. Tämän jamin alussa myös eräs Helsingin blokkerista sai valitettavasti tämän false start-aloituksen, eli joutui peruuttelemaan hieman tuonne muiden pelaajien taakse tai päästämään heidät ohi. Ja samaisesti Helsingin blokkeri suuntaa tuonne rangaistusboksia kohti, missä istuu myös Kallion jammeri tällä hetkellä. Mutta sieltä valitettavasti Helsingin Roller Derbyn jammeri sai cutting penaltin ja menee sinne boksiin rangaistustaan suorittamaan. Ja siellä on tällä hetkellä aikamoinen rivi pelaajia. 3 Helsingin Roller Derbyn pelaajaa ja Kallion jammeri sieltä pääsi läpi. Tässä tosiaan on tällainen tilanne, että jos toinen jammeri on jo boksissa istumassa ja sinne toinen jammeri saapuu omaa rikettään suorittamaan, niin se tarkoittaa, että edellinen jammeri tai boksissa ollut jammeri pääsee sieltä pois ja boksiin saapunut jammeri istuu rangaistuksestaan vain yhtä kauan kuin boksiin ensimmäisenä saapunut jammeri ehti istumaan. Jälleen on molemmat jammerit kentällä ja sieltä hienosti Helsingin Roller Derbyn jammeri sukeltaa Kallion pakan läpi ja tällä hetkellä molemmat jammerit on saapumassa takaisin pistekierrokselle. Katsotaan miten käy, jatkuuko peli siitä vielä. Ja siellä oli hieno hitti numerolta 389 Kalliolta, mutta valitettavasti siitä rangaistus hänelle annetaan. Kyllä, ja tässä vaikka Kallion jammeri tuolla boksin kautta tosiaankin kävi, niin se ei vauhtia hirveästi hidastanut, vaan pisteitä kyllä ropisi oikein roppakaupalla. Olisiko se ollut 16 pistettä tästä jamista, mikä tekee 4 kokonaista pistekierrosta. Kunnioitettava määrä, erittäin kunnioitettava määrä. Seuraavaan jamiin lähdetään tilanteesta, jossa Kallion pivot-blokkeri on tuolla rangaistusaitiossa suorittamassa jotain tuhmuuksistaan tehtyä ansaittua rangaistusta, mutta sillä aikaa Kallion jammeri ehti itselleen liidin tästä napata. Ja kun Kallion jammeri tulee ja ehtii skoraamaan, niin samaan aikaan Helsingin jammeri on pakotettu tuonne radan sisäreunalle ja ulos sieltä, jolloin hän on joutunut kiertämään taas tuonne pakan taakse. Kallion pelaajat hienosti siellä blokkaavat ja heikentävät tämän Helsingin jammerin etenemistä. Vauhtien vaarallisia tilanteita. Siellä on
Helsingin jammeri nappaamassa pisteitä Kallion seinää vastaan ja Kallion jammeri juuri saapumassa Helsingin seinään. Ja hienon näköinen triangeli siellä oli vastaanottamassa Kallion jammeria ja siellä on taas tilanne, missä pidetään pakkaa blokkereiden toimesta. Kyllä. Tuolla katsoin, miten Helsingin 05 hienosti piti pakkaa omilleen, sitten lähti hieman tuonne takapakkaan pelaamaan apuja omalle jammerille, mikä johti siihen, että Helsingin seinä tuli pusketuksi ulos tuolla kurvissa ja valitettavasti myös 05 pirueeti joutuu boksiin direction penaltin jäljiltä. Siellä on hienon näköistä blokkaamista numerolta 1-8 Helsingin Roller Derbyltä. Ja itse asiassa semmoinen pieni faktanen, että hän taitaa tällä hetkellä olla yksi Suomen ainoita. Meillä taitaa olla toinen pelaaja hänen lisäksi, joka on itse asiassa käynyt junior roller derbyn. Aivan. Eli on ollut siis roller derbyn junior-joukkueessa aikoinaan. Sellaista ei tällä hetkellä valitettavasti löydy enää Suomesta, mutta kenties tulevaisuus näyttää meille, että löytyykö juniorijoukkuetta taas kenties joskus. Tässä ajassa Helsinki on edellisen jamin myötään saanut myös pistetilinsä auki, eli vaikka liidi oli Kalliolla, niin pisteitä Helsingille tuli tästä 4, jolla olemme pistetilanteessa 4-44. Mutta seuraavaan jamiin lähdetään ensin hieman hitaammin ja sitten vauhdikkaammin. Ja liidi menee jälleen Kalliolle. Täällä Helsingiltä 808 Nitro Baby ottaa pientä kontaktia. Se oli hieno sisäteputtelu sieltä Nitro Babyltä. Kyllä. Ensin vähän mäsäyttää Kallion jammeria ja sen jälkeen itse vielä kikkailee itsensä sieltä läpi. Ja siellä vaihdettiin läpyjä Kallion blokkerein ja Nitro Babyn välillä ja ihan ansiosta oli sen verran hieno seinään tulo, vaikkakin jäi vähän myöhäiseksi eikä siitä pisteitä ehtinyt jammerille tulla. Kyllä. Ja tässä myös, vähän kuten tuossa edellisen perin aikana, Kertanen hoksautettiin aloituskuvio. Tällä kertaa Kalliolla oli tällainen 2+2 tyylinen, missä blokkerit ovat vähän niin kuin pareittain siellä blokkaamassa, mikä kaikenlaisen mähinän jälkeen johtaa siihen, että Kallio ottaa liidin tästä itselleen. Ja nopeat pisteet myös sen jälkeen. Sisäradalta taitaa olla 101 Jamilla, joka löysi itselleen tilaa. Siellä on hyvän näköistä mähinää Helsingin blokkereiden puolelta. Kovasti yrittävät siellä Jamilaa hidastaa reunoilla, mutta Jamila hienosti siellä... hienoa jalkatyöskentelyä reunoilla on pakko myöntää. Kyllä, ja tämän hit-outin täällä taisi tarjoilla Helsingin blokkeri 91 skandaali, joka oikein mäjäytti tuolla ulkolinjalla Jamilan ulos. Tässä ajassa Helsingin pivotista on muuttunut jammeri, 05 pirueeti lähestyy pakkaa, mikä tarkoittaa sitä, että Jamilla, joka on päässyt itse ohittamaan kaikki pelaajat, päättää, että eiköhän tämä taas tältä kertaa liitä ja lyö pelin poikki. Semmoinen hauska fakta myös, että tänään meillä on pelaamassa myös useita pelaajia, joille tämä on heidän elämänsä ensimmäinen roller derby-peli tai toinen peli. Niin eiköhän me anneta aplodit sille, että ensimmäistä kertaa radalla ja nyt on hyvä kannustaa. Ja siellä Helsingin jammeri 212 oli päässyt jo tuonne sisäkurviin. Näytti siltä, että tilaa ehkä aukeaa, mutta Kallion Ventan Mee
sen tilan sulkee. Valitettavasti Ventamme ottaa tästä myös jäähyn itselleen, mutta NS worthy, koska liidi on Kalliolla ja Helsingin Jammeri vasta lähestyy pakkaa. Siellä on taas triangelit eli seinät hienosti kasassa, mutta hienosti sieltä myös Kallion Jammeri, heljees, keplotteli tiensä lävitse seinästä. Kyllä. Tämä ehkä on ensimmäinen peli, jonka olen itse nähnyt tämän Heljessin pelaavan, mutta siis todella vakuuttavaa suorittamista täältä kyseiseltä Jammerilta. Hyvin vakaata luistelua ja tuollaista niin kuin tilan löytämistä ja sen luomista itselleen. Kyllä. Helsingin Jammeri pääsee pakasta karkaamaan, mikä tarkoittaa sitä, että Kallio once again ottaa pisteet itselleen ja lopettaa jamin ennen kuin Helsingin Jammeri pääsee uhkaamaan lisää pisteiden tekoa. Pistetilante 8-63, eli Kallion Kinapari Fist Funkers osoittaa tämmöistä hyvin vahvaa pelaamista tähän pelin alkuun. Voin itse täältä omasta pienestä kirjanpidostani myös paljastaa, että pelin kaikki liidit ovat tähän mennessä menneet Kalliolle, vaikka niistä 2 ensimmäistä menetettiinkin Jammerijäähyjen puolesta. Mutta niin käy tässäkin jamissa, eli Kallion Jammeri 161, Rukaa, jos en ole aivan väärässä, kyllä nappaa itselleen liidin ja pisteitä ja lähestyy pakkaa, väistää suurimman osan Helsingin blokkereista ja sitten viimeisen siitä vielä työntää pois edestään. Mutta siellä onnistuneesti Helsinki onnistuu tekemään Star Passin ja siellä on 0-5 tällä hetkellä Jammerina Helsinki Roller Derbylle. Ja sieltä hienoa offensea lähtee tulemaan ulkolinjalta, mutta valitettavasti Runo pyrkii sieltä inelinjan kautta eikä pääse lävitse. Ja Kallio on siellä taas muodostanut pätevän oloisen esteen. Kyllä. Ja täällä Helsingin 05 Pirueti on ottanut Star Passin vastaan ja laittanut tuon tähtimyssyn päähänsä, osoittaen, että hän totisesti on tällä hetkellä Helsingin Jammeri. Mutta 91 skandaali saa Rukan pysäytettyä tuonne kurviin ja tuo hieman haastetta, kunnes käy niin, että Helsingin seinä on out of play, eli ajautunut liian kauaksi vastapelaajista, jolloin Ruka pääsee karkaamaan jälleen uudestaan ilman vastustusta. Ja sieltä Helsingin Jammeri 05 pääsee Kallion seinästä läpi ja pyrkii pistekierrokselle, mutta jami ehditään koolata ennen sitä. Tästä jamista pisteitä Kallio on poiminut itselleen 23 ja Helsingille 4. Se on aika hieno luku. Ehdottomasti. Montako oli Kalliolla? 23. 23. Se on kyllä kunnon työskentelyä. Siinä tietää, että pelaajat on aika väsyneitä, kun on 2 alkava 2-numeroinen luku tuolla Jammerien pistetuloksissa. Kyllä. Ja tällä hetkellä tämä tauko tässä pelissä on Kallion ottama official review. Eli Kallio pyytää penkin Haukan silmät ovat nähneet jotain, mitä kentällä on tapahtunut, ja he toivovat, että tämä asia tutkitaan vähän tarkemmin. Olisiko jäähyn paikka? Eli tuomarit kuulevat, mitä Kallion penkillä on kerrottavaa, ja sitten pohtivat yhdessä, onko tässä jotain korjattavaa. Ja jos Kallio tämän official reviewunsa tästä voittaa, he saavat toisen official reviewn tälle puolikkaalle käyttöönsä. Eli jännityksellä odotamme, miten käy. Official reviewn aikana voi aina
ihailla toimitsijoiden upeaa liikekieltä, kun siellä näytetään official reviewtä ja sen jälkeen suunnataan kädet kohti sitä joukkuetta, joka sen official reviewn on ottanut. Ja toimitsijoiden ihailusta puheen ollen voisimme käydä näitä vähän tässä läpi. Eli täällä meillä tänään toimitsemassa tässä pelissä, eli luistimilla noissa raidapaidoista löytyy Tomi, Pajari, Joonas, Grave Miss Kate, Dr. Watt, Iskä, Pack is Here ja Stinky Winky. Eli he meillä täällä raitapaitaisina tuomareina paikalla tänään. Kuten huomata saattaa, niin tässäkin oli ehkä tutun kuuloisia nimiä. Eli nämä turnauspäivät on yleensä myös tuomareille melkoisia suorituksia, sillä näitä pelejä saattaa olla tilanteesta riippuen ja pelin määrästä riippuen 2-4 varmaan pahimmassa tapauksessa per päivä. Tai parhaimmassa, riippuu ihan miten sen tämä ajattelee, mutta raskasta menoa on. Ja sama pätee tietenkin toimitsijoihin. Yhtä lailla he ovat täällä skarppina katsomassa, että mitä pelissä tapahtuu. Käydään nuo toimitsijat tässä seuraavalla tauolla läpi. Sieltä lähtee seuraava jammi taas liikkeelle. Ja sieltä Helsingin jammeri Nitro Baby työntää Kallion pakkaa eteenpäin, mutta sieltä hienosti numero 29 Kallion jammeri työstää tiensä läpi Helsingin seinän ja on tämän jammin lead jammer. Kyllä, Helsingin eräällä blokkerilla oli tällainen fall start aloitus tässä jamissa, eli taas piti vähän väistää, tehdä tilaa. Ja Nitro Baby tulee kovaa seinään, mikä pakottaa Kallion koolaamaan tämän jamin. Ja hienosti Kallion jammeri siellä pyrki ottamaan mahdollisimman monta pistettä ja oli tarkkana kuuntelemassa, että koska pitää koolata jammi poikki. Kyllä, kaikki 4 tältäkin pistekierrokselta tässä viimeiseltä näkyy tuolla tuomarin sormista. Helsinki aloittaa 1 blokkeri boksissa, mutta Kalliolla on kaunis ulkolinja vapaana, joten liidi menee Kalliolle. Eli nyt on Helsingin jammeri Kiiski 6-5 tuolla hetken omillaan, kun Helsingin blokkerit yrittävät puolustaa jammeria vastaan ja sitten tulevat yhdessä tekemään offensea, kunnes joutuvat taas vastaan ottamaan tämän Kallion jammerin, joka luikahtaakin täältä välistä. Ja valitettavasti Kiiski myös ottaa cut track rangaistuksen, eli hän on astunut radalta ulos ja palaa väärään paikkaan. Ja tietenkin nämä jammerin rangaistukset ovat joukkueelle, toiselle hyvä paikka ja toiselle paha paikka. Eli tässä Kallio päättää toimia niin, että he ottavat muutamat pisteet ja lopettavat jamin, jolla he pääsevät aloittamaan seuraavan jamin tällaisella power startilla, eli ylivoima-aloituksella. Hyvä käyttää tätä suomenkielisiä termejä, eikä Derbyssä on vähän tämmöinen anglismi-ongelma, mutta ylivoima-aloitus siis nyt Kalliolla. Helsinki hienosti siellä asettelee seinänsä jammerin viivalle, mutta hienosti Kallion jammeri osaa hyödyntää oman offensensa ja pääsee sieltä Kyllä. Helsingin seinän läpi ja on tällä hetkellä lead jammer. Ja sieltä jo ensimmäisen pistekierroksen kaikki pisteet on napattu ja matkalla ollaan jo kohti seuraavaa pistekierrosta. Kyllä, jamilla lähestyy pakkaa. Etsii tuota reunaa jälleen, josko sieltä löytyisi tilaa. Sitä ei ihan sieltä heti ensimmäisenä löydy, mutta toiselta puolelta pienen mukiloinnin jälkeen sitä kyllä alkaa löytyä. Helsingin Kiiski on palannut radalle boksistaan.
melkein pääsee livahtamaan, mutta Kallio sulkee tuon sisälinjan ennen kuin sieltä. Siellä on upean näköistä blokkaamista Helsingin 07 blokkerilta. Todella hienosti hän pysyy jatkuvasti vastapuolen jammerissa kiinni, niin kuin näette, ja pyrkii täyttämään kaikki kohdat tuossa radassa. Mutta hienosti sieltä jamilla osaa kuitenkin hyödyntää sen sisälinjan ja puikkelehtii lävitse. Ja nappaa 4 pistettä. Ja valitettavasti käy niin, että Helsingin Kiiski ottaa toisen rangaistuksen tässä jamissa, eli tällä kertaa ensimmäisen rangaistuksen tässä jamissa, koska edellisessä jamissa. Eli Kiiski backblock-rangaistuksen puolesta joutuu tuonne boksiin tämän jamin alkuun. Eli tosiaankin selkään ei saa suoraan taklata. Siinä on tällainen suoja-alue, että siihen jos pasauttaa, niin siitä löytää itsensä boksista sitten nopeasti. Mutta Kiiski todella hienosti ennen tätä tilannetta oli jo saamassa cut track-rangaistuksen, mutta väisti sitä todella hienosti. Oli hienoa pelitietämystä. Nyt oli upea offense Kallion joukkueelta. Sieltä hienosti avattiin ulkolinja, jonka jammeri osasi hyvin hyödyntää. Ja siellä sama on tapahtumassa jälleen Ine-linjalta, mutta tällä kertaa siellä on Helsingin blokkeri Morso Ine-linjalla estämässä jammerin kulun, mutta nyt sieltä jammeri on päässyt läpi ja saapuu taas pian uusille pisteille. Kiiski on nyt palannut radalle istuttuaan tuon backblock-rangaistuksensa. Täällä tosiaankin sillä aikaa Kallio on itselleen liidin taas hoitanut. Ja sieltä tulee ohjeistusta, että sisältä pitäisi jonkun tähdätä kulkemaan, mutta pientä kaatuilua, mikä kuuluu lajiin tuolla mutkassa, johon aika usein päädytään, eli tällä ykkös-kakkoskurvissa. Mutta sieltä Kallion jammeri taistelee tiensä läpi, kun Kiiski vielä takapakkaa työstää. Kallion jammeri on saapunut pakkaan taas pisteitä hakemaan. Kiiskille eli Helsingin jammerille tilanne on se, että hän on toista jamia jo putkeen kentällä ja usein se on myös tuntuu jaloissa, kun ei ole päässyt lepuuttamaan niitä tässä välissä. Mut sieltä tuli hieno star pass ja jammeriksi Kiiskin tilalle tulee 0-5 runo. Juurikin näin. Täällä kehutaan Kallion jammerin kentälle paluuta edellisessä jamissa. Optimaalinen oli tämä kehu. Se ei ole mikään helppo paikka aina katsoa, että missä se on se oikea väli, johon saa tulla, koska kierrättäviähän pelaajia on siis pelkästään ne, jotka olivat edessäsi ennen kuin menit kentältä ulos, mutta pelaajien paikka saattaa radalla muuttua silmän räpäyksessä. Helsingin Nitro Baby 808 laittaa hienon shown, ei valitettavasti aivan liidia sieltä nappaa, mutta pääsee perään. Kallio kuitenkin pisteet tästä käärii itselleen ja koolaa jamin. Siellä Kallion blokkeri sai backblock-penaltin, eli ilmeisesti offense-tilanteessa on työntänyt vastapuolen pelaajaa selän puolelta, joten istuu nyt 30 sekuntia boksissa, joka tarkoittaa sitä, että Kallio lähtee seuraavaan jamiin 3 blokkerin ja 1 jammerin voimin. Kyllä Helsinki ottaa tässä vaiheessa aikalisän, eli timeoutin, hetken strategisen hengähdystauon, jossa voidaan vähän läpikäydä sitä, että miten peliin lähestytään seuraavaksi.
Tässä myös aiemmin Kallion ottama official review ei myöskään tainnut mennä läpi, eli Kallio on menettänyt ensimmäisen puolikkaan official reviewsa, kun Kallion kannattajat täällä hieman luovat tunnelmaa itse hallissa. Sitä soisin näkevän enemmänkin molemmilta puolilta. Niin, mahtaako Helsinki Roller Derbyn puolella olla tämmöisiä kannustuslauluja, koska Kallio on kovinkin tunnettu siitä, että heillä löytyy aina jokaiselle heidän omalle joukkueelleen tämmöinen kannustuslaulu. Joo, mä oon siis ehdottomasti sitä mieltä, että meillä eli Helsingillä voisi olla hieman petrattavaa tässä suhteessa, koska Kallion kannustuslaulut on kyllä aina ollut tosi nohevia. Seuraavaan jamiin lähdetään Helsingiltä jangmaamassa Berglund 258 ja Kalliolta 29. Hetkinen, nyt mulla on väärä numero, koska Jammerin numero ei varmaan ole 29. Jammerin numero on 29, jota ei valitettavasti mun listasta löydy, joten menemme pelkällä numerolla. Sieltä tulee taas Kallion jammeri Helsingin seinään ja lähtee työstämään seuraavia pisteitä. Ja niinhän se vaan hienosti sieltä Ine-linjalta sukeltaa läpi ja Helsingin pivotista jammeriksi muuttunut 05 on jammerina perässä. Kallio koolaa jamin. Peli tulee pistetilanteeseen 13-147 Kalliolle. Ja sieltä tulee boksista tiukkaa komentoa, että nyt on yksi pelaaja liikaa kentällä, että huomatkaa, minä oon täällä ja tulen kohta teitä pian auttamaan, että koittakaahan pärjäillä. Kyllä, eli Helsinki lähtee tähän jamiin blokkeri alivoimalla 3-4 vastaan. Blokkeri alivoima ei Helsinkiä niin hirveästi näytä harmittavan, kunnes Kallion jammeri käy vähän tuolla radan ulkopuolella, mutta saa sieltä palattuaan haettua vähän lisää vauhtia sekä liidin itselleen, kun Helsingiltä. Siellä oli vastassa seinä 9-3 vastaan, mutta hienosti hän kipitteli sieltä ulkoreunalta ja Kallion jammeri on jo saapumassa uusille pistekierroksille. Ja jälleen kerran sieltä teputtelee Ine-linjalta, mutta tällä kertaa vastassa on Helsingin kapteeni numerolla 07. Kyllä Helsingin 212 on selvittänyt tiensä pakasta läpi initial passilleen ja Kallio kun tämän näkee ohjeistaa jammeria, että pistähän peli poikki, kun meillä siihen mahdollisuus on ja näin tehdään. Eli Kalliolle tästä jamista pisteitä, Helsingille 0. Peliaikaa puolikkaalla. Muutama minuutti jäljellä, vähän vajaa 5 minuuttia. Siellä on taas lähtenyt uusi jami käyntiin ja tällä kertaa lead-statuksen nappaa Helsingin Roller Derbyn jammeri eli Nitro Baby. Mutta siellä on Kallion jammeri aivan häntä kirimässä häntä ja hienosti sieltä Nitro Baby hyökkää Kallion seinää ja nappaa itselleen sieltä 2 pistettä. Kyllä, Nitro Baby tulee kovaa ja tällä katkaisee myös Kallion pitkään jatkuneen liidi ylivoiman, kyllä, jos niin voisi sanoa. Ja saa myös 2 pistettä. Maistuu makealle.
Ja taas on vaan 5 pistettä johdossa Kallio, niin kuin 15-155, niin eikö se taas laskujen mukaan ole näin? Vain 5 pistettä. Vähän lyhyemmällä matikalla laskettuna. Todellisuudessa Kallio Rolling Rainbow tällä hetkellä johdossa pisteillä 155 ja Helsingillä 15 pistettä. Mutta pelataan ensimmäistä puoliaikaa, joten vielä on rutkasti peliä jäljellä ja katsotaan, miten tämä peli tästä jatkuu. Kyllä. Helsingin 212 Vampira työstää tuota pakkaa tuolla takana samalla kuin oma seinä tuolta edestä sitä toiselta puolelta koittaa pidellä, mutta tässä Kallion Jammeri luistelee tuolta sisäradan kautta ja helpon näköisesti skoraa kaikki kierroksensa 4 pistettä. Ja näin Helsingin Jammeri 212, todella vaikuttavaa blokkaamista siis Kallion blokkereilta. Helsingin Jammereilla vaikeuksia päästä läpi, kun Kallio seinänsä pystyyn saa, ja Kalliohan sen pystyyn saa. Kyllä. Siellä taitaa olla jo kuinkas monensilla pistekierroksilla Kallion Jammeri heljees. Kyllä. Jamia vähän reilu 20 sekuntia jäljellä, kun Kallion Jammeri saapuu jälleen pistekierroksille. Tuomarin pilli käy ja backblock jäähyn, sieltä taisin kuulla. Se menee Helsingin blokkerille 777, jos en ole aivan väärässä. Ja Jami taitaa tulla luonnolliseen päätökseensä, eli 2 minuuttia tulee täyteen, joten silloin Jami loppuu tuomarien viheltämänä. Luonnolliseen ja myös lopulliseen. Sille Jamille hyvinkin lopullinen. Kyllä, tuota Jamia emme enää koskaan näe. Edellisessä Jamissa Kalliolle roppakaupalla pisteitä 20 jotain ainakin. Ehti tuosta näytöltä vilahtaa, niin kun ehdin katsoa tarkemmin, mutta myös liidi menee Kalliolle. Siellä oli Kallion blokkerilta 5-3 hieno hyökkäys omalle Jammerille sieltä ulkolinjalta. Ja Jammeri sen osasi oivasti sieltä hyödyntää. Tuomarit siellä antavat komentojaan ja sieltä lähtee boksiin Kallion pelaajan 1-1. Jäähyjä täältä taidettiin jakaa vähän itse kullekin. Ilmeisesti vain yksi Kallion pelaajista sai tässä Direction-jäähyn ykköskurvin sisäreunalla. Liittyi sinne Helsingin blokkerin seuraan. Helsingin blokkeri tosin on omansa jo pääsessä kärsinyt. Edellisessä Jamissa liidi. Siellä oli Nitro Baby päättänyt, että ja minähän aion mennä tästä, ja niin hän vaan meni ja otti sieltä Lead Jammer-statuksen, mutta kyllä. Kallion Jammeri on siellä aivan kannoilla, mutta hienosti Nitro Baby yhdellä jalalla sieltä sukeltaa ulkoreunalla ja poimii itselleen jopa. Ja tähän Ruskeasuon palloiluhallin yleisö räjähtää, kun Nitro Baby tulee ja ottaa kaikki 4 pistettä täältä viimeiseltä pistekierrokselta tällä ensimmäisellä puolikkaalla. Kyllä, se on juuri näin. Siellä infieldissä, mikä tämä on, sisäradalla Joonas näyttää kaunista 4 sormea ja merkiksi siitä, että kaikki pisteet on napattu. Kyllä. Seuraavaksi siirrymme jälleen puoliajalle. Eli puoliaika kestää 15 minuuttia, siitä jäljellä vähän reilu 14. Me palaamme tänne striimin ja näiden mikkien ääreen noin reilun 10 minuutin päästä. Kyllä. Pian nähdään taas. Kyllä.